taas kaikille tässä Jenni ja Tee. Ja me pelataan taas Minecraftia, osa 4, vaikka se 1 on vähän huonosti, sitä ei nyt tullut. Sitten me ollaan tehty Nikon tekemässä tommosta taloa. Eikä ole. Ja mulla on täällä tää ihme mun niin sanottu maja. Ja niin. Kohta kello on vielä. Hitsi. No kun tuossa lähemmäs. Niko, et tuu siihen eteen. No niin, Sitten mä oon tehnyt tämmösen kanavalla, täällä on hitsisti kanavia. Mulla tulee päivässä jotain no ei nyt ihan mitään miljoonaa, mutta ainakin jotain 36 munaa tai jotain. Hei, koko Sallamme pois. Ja en mene voi olkasin ihan sama. Niin mitä me tästä tehdään? Mä tiedän. Oi koira. Kuiva. Tää on Tessu. Kuiva. Ja toi on Nikon talo, paitsi että hiekkajuttua ei lasketa tossa noin. Koska mä rakentelen katto, ei. Mä olen Crystal Zero ja Niko on 1. Aua. Lol. Noin niin. Kaipaan näytöstä. Ei mennä nukkuu tässä jaksossa. Tai siis ei mennä niinku tänä päivänä nukkumaan siis. En tarkoittanut tässä koko jaksossa. Tyhmä. Miss mun miekka? Tossa on. Mennään nyt tappaa jotain, tai siis ainakin läämeen tappaa. Jotain hirviöitä, jos täällä edes on. Hei herra jumala! Hitsi! Tyhmä! Hyvä. Siihen puoli. Hitsi, hyvä. Hitsi, hyvä. Lol. Hitsi, hyvä. Niko! Tai ei mitään. Tuolla myös. Onko täällä endejä? Mitä mennä? Missä? Missä? No missä? Jossain. Mieti. Ja kun ei täällä oo. Why did you do this? Miksi tää ei hypi ite niinku jollain iPadilla? Tuolla on hämpimää. Joo, mä rektaan sen. Red Spider. Älä sä tuo mua yhtään. Kiitti, sä et satuttanut mua yhtään. Meillä on toi kylä tuolla. Shrek. Apua. Jossa kuoli kaikki kyläläiset. Apua. Ja täällä ei oo enää muuten noita kyläläisiä. Apua! Mitä mä täällä seikkailen ees? En auta. Ne ei tarvii. Ei haittaa! Ne on muutenkin semmosia oksuutteja. Mulla tulee koko ajan oksuus. Ihan koko ajan. Tyhmäs! Hitsin! Kovis! Apua! Kreepala. Moikka! Kreeppa. Au! Ei saa sitä tuntaa. Kreeppa. Apua. Zombi ottaa mut kiinni. 2006-2015. No ei. Mitä jostain ympärillä toi antaa noita tyhmiä ohjeita? Tästä muuten on jossain semmonen hautelma, mihin me halutaan mennä. Vaikka mä joskus menin sinne, koska mä halusin niin hitsisti rautaa. Ei kai tässä oo. Hyvä. Äkkiä. Apua. Ja mä oon muuten toi alahuutu sitten. Aamun kahvit. Tai no ei kaikki ole mitään. Niin mä menen nukkuun. Tai ihan sama. Me ottaa eka mun yllätys. Istu! Why? Suuttua sulla, nuuvi!
Taas ne oksentelee. Missä mun pihvit? Mä kuulin yhden oksentavan ihan täysin. Älä. Niin. Noin niin. Niinku voiko sä istua? Ei. En sitten istu säkkituolissa. Ei mitään. Mitä Haus. mä pistän nää. Ja seuraavassa jaksossa me tehdään, miten aloitetaan toi uusi survival-maailma. Tai miten siinä niinku selviydytään. Ja miten tehdään aina kun aloittaa survival-kentän. Semmoista me tehdään seuraavassa jaksossa. Paitsi ei siis tää lopu vielä, mutta tää kyllä jatkuu ja mun pitää mennä katsomaan pakani. Ei tarviikaan, mutta ja kattokaa mun chickeneillä on noi oma peti. Eikö se ole outoa? Koska ne niin hisisti tykkää sitä. Herra Jumala, mulla on liikaa kanoja. Liikaa kanoja. Jee, liikaa kanoja. Miksi ihmeessä ei tullut? Se on teidän syy. Teillä on munia, jossa ei oo tipuja, ruuvit. Just niin. Saanko mä tulla sulle yöksi? Tai voidaanko me nyt nukkuu? Oliko sä niin kiltti? Se on muuten hänen. TY. Eli thank you. Ota. Heitä mun pisteet. Sori. Huviu. Täällä on kiva nukkua. Nuku sitten siinä. Onks oksentava ukkeli täällä? Muahan hirveä, jos on. Sä oot vallan sun vieressäs. Se on täällä. Se on täällä. Eikä. Mun heidäshe. Olisitko sä, kuluuks sut joku? On Kanssari? kulunut. Näytä. Mitä ihmettä? Ei. Äsken oli pelkkä toi kypään, sit se yhtäkkiä kaikki hyppäämään. Tan. Ja mulla on vielä kaikki. No niin, mene nyt nukkumaan. On tylsää. Niin. Nyt ei vielä äiti. Niin. Me nyt nähdään taas ensi jaksossa. Menettäis pelleihin. Kobyenel M89. Bye bye. Kobye M89.